Many tyrants and governments wanted to do it, but nobody understood biology well enough. And nobody had enough computing power and data to hack millions of people. Neither the Gestapo nor the KGB could do it. But soon, at least some corporations and governments will be able to systematically hack all the people. We humans should get used to the idea that we are no longer mysterious souls. We are now hackable animals. Tiedätkö, mä tulin just töihin ja metrossa 2 tyyppiä tuli tivaamaan, että missä mun maski on. Ne oli jotain ihan tuntemattomia. No mä unohin sen kotiin, kun tuli niin kiire. Onks nyt taas joku leviämisvaihe ja oireettomillakin siksi läpäisyinfektiovaara? En oo kuullut Yleltä räkäindeksejäkään, eikä riskipotentiaalistakaan oo varoiteltu. Joo. Niin just, ei oo kerrottu ilmaantuvuuslukuja, jäljitettävyyttä eikä joukaltastumisia. Kaikki uutiset katson kyllä. Se on pelkkää sotaa nyt. Ei oo Kiuru puhunut nyt hätäjarrumekanismista. Ilmeisesti ei oo ollut tarpeeksi korkea riskipotentiaali, niin se kriisimekanismi ei oo lauennut. Onks tää nyt kuitenkin ryöpsähtänyt? No siis mulla yhtäkkiä välähti ja mä sanoin niille, että kun teillä molemmilla on jo maskit, niin miksi mun pitää laittaa? No ne alkoi huutaa, että suojat itses ja meidät. Niin tiiäks, yhtäkkiä tuli mieleen sellainen oivallus, että kun ne maskit suojelee jo itse ja muita, niin ne tyypithän suojas jo itsensä ja mut. Niin eihän mun enää ois tarvinnut suojella itteeni eikä heitä. Niin. No ei tää oo mitään viisastelua. Eiks tää ihan loogista? No mä kävin pikaisesti tossa sosiaali- ja terveysministeriön sivuilla ja siellä oli... Oota hetki. Selvitys väestön kasvosuojusten käytöstä COVID-19-epidemian leviämisen ehkäisyssä. Tutkimusnäytön perusteella kasvosuojusten käytön vaikutus hengitystieinfektioiden leviämiseen väestössä on vähäinen tai olematon. Ja siis hei, tää on toukokuulta 2020. Siis heti pandemian alussa tää on jo tiedetty. Eiks WHO julistanut pandemian 2020? Niin. Joo. Niin muuten sanoikin. Pääministeri nimenomaan sanoi jo 2021, että tää maskinpito on enemmän kosmeettinen ele kuin suojaava. Kosmeettinen, eli ulkonäöllinen, ulkonäköön liittyvä, ei siis suojaava. Mä rupesin miettimään sitä kyynärvarsitervehdystäkin. Et kun ennen opetettiin, että yskitään kämmenen, ettei pisarat lentele, ja sit vältettiin sitä kättelyä. Niin nyt opetetaan, että yskästään sinne kyynärpäähän ja tervehditään sillä samalla kyynärpäällä. Niin hei, haloo! Mä oon niin sekasin näitten suojatoimien kanssa. No en oo virologi, mutta ei virologi tarvitse olla, kun on lukutaito ja naisen logiikka. Joo, hei, mut nyt mun täytyy mennä. Joo, heido.